aina täytyy yllättää, muuten tylsäksi jää. Tässä Suomen sääkartta näyttää myrskyiseltä. Hannu, miksi sä siis halusit siihen joukkueeseen, maajoukkueeseen? Se on niinku unelma, mikä mulla on ollut siis monta kuukautta ollut unelma. Myös prep-kurssit peruuntuu. Mulle hurrattaisiin, kun tekisin maaleja. Raston maito, siitä tunne aito, siitä tunne aito. On sillä niinku tuo sun pallo, mutta hei vittu, me ollaan menossa pizzalle. Niin ei siitä Riippumatta säästä, joulusaunaa. En kokeillut rajoja, niin mulle riitti vain se, että joku välittää. Tänään nestettä ja sitten sitä lakuu. Todellakin tänään päästän kevään makuun. Se on takulla hyvää, lakulla hyvää. Ja kun me tehdään sitä, niin syödään vaan yhä. Se on kevät, mitä kukaan siihen kuuluukaan. Kaikki missä limu juonaan mun mukaan. Silleen mä tulen, kevään määrittelee. Jos joku tekee muuten, se väärin tekee. Joo, se on se, mikä kevään hitto kuuluu. Limu lakritsu, eikä muut tuu.